Mun tarkoituksena on esitellä tässä nyt hieman GIMPin käyttöä. Ensimmäisenä kaikki ohjelmat, sieltä etsitään GIMP ja käynnistetään se. Mulla se on valmiiksi käynnistettynä, koska se avaa aika hitaasti itsensä. No seuraavana sitten haetaan tietysti kuva, mitä käsitellään. Eli täältä tiedosto, avaa ja sitten se kuva. Täältä näkyy omat kuvatiedostot ja sieltä voi valita sen. Ja näin se sitten tuo. Ja tässä on nyt kuva. Ja mulla on tarkoituksena vähän tätä puskaa pienentää täällä oikeassa alalaidassa. Ja siihen käy hyvin täältä työkalupakista tämmöinen kloonaustyökalu, eli tämmöinen leimasimen näköinen. Ja sen idea on, että se tällä voi valita jonkun kohdan, jolla se sitten peittää jonkun toisen kohdan. Ja ensin mä suurennan hieman tätä kuvaa ja menen sinne kohtaan, niin on helpompi sitten käsitellä sitä. Ensin valitaan se lähde millä kloonataan. Eli Ctrl-pohjaan ja hiiren vasemmalla klikataan, niin se tekee tommosen ristin ja sillä se sitten kloonaa. Ja sitten voi vaan ihan lähteä värittämään tällä tavalla näin. Ja tätä kohtaa aina välissä vaihtaa, että taas Ctrl-pohjaan ja uusi klikkaus vasemmalla, niin se vaihtaa sitten sitä, mitä se kloonaa, millä se kloonaa. Ja näin. Nyt on osa puskasta piilossa. Sitten siinä näkyy tommosia pieniä rajoja, niin niitä on helppo sitten tällä tuhrintatyökalulla, eli tämmönen sormenkuva, niin pehmentää. Eli tää on ihan kun piirtäsit ja tuhrisit sormella sitten niitä reunoja, niin ne ei ole niin jyrkkiä. Tätäkin vaan ihan hiiren vasen näppäin pohjassa ja sotkee. Sitten laitetaan kuva oikeaan kokoon ja näin. Nyt sieltä puskasta puuttuu palanen. Ja tätä voi käyttää sitten ihan mihin itse vain keksii näitä. Jos vaikka on joku merimaisema, jossa on jotain ylimääräistä, niin piirtelee aaltoja vaan sinne päälle sitten. Ja sitten nämä muutokset kannattaa tallentaa, jos on itse tyytyväinen siihen, mitä teki.